kolmiot täällä. Moro YouTube! Tää video on erityisesti Sone TV:lle, kun se teki sen video, että lapsuuden hauskat leikit. Ja mä oon nyt vieläkin sellainen 16-vuotias. Että mä nyt näytän sille yhden leikin, jonka nimi on tämä vesi-ilmapallo Command. Ensiksikin mä jätän tän kameran näin, että ihailkaa maisemia. Oho. Niin mä oon nyt tuolla valmiita. Mä tekin tällaisen vesi-ilmavallan. Se kannattaa olla sellaisia pikkusia, jossa ei oo paljon vettä. Sillä ne ei silloin räjähä kovin helposti. Ja sitten seuraava. Heitän se tonne katolle. Moi! Tuon on noin. Ja katsotaan selviääkö se. Ja kyllähän se selvisi. Se on nyt vaan tuossa noin. Toivottavasti te näette, että mä heitän sen. Ja tuo mun kaveri Joonas. Toiselta nimeltä se on Joonas Gamer, joka ei tee enää YouTube-videota. Se on poistanut sen kanavan. Joonas! Tehdäänkö nyt silleen, että me heitään ne tonne katolle, kun tuollahan ei pompi paljon. Me nyt koetaan olla mahdollisimman... Tehdään näitä kommandoja. Tuolla ne. Tuonne katolle. Se meni toiselle puolelle, Joonas. Eihän mulla meni toiselle puolelle vaan. Sori tämä juttu, mitä tässä nyt näkyy, mä kuvaan puhelimella. Kun mulla ei oo mitään muuta juttua millä kuvata. Oota. Oi! Oi! Mun kommando selvis! No mullakin. Kattokaa! Siinä se on! Mun pallokommando selvis. Seuraavana me tehdään tälle kommandolle sellainen haaste, että me hypätään sen päälle. No teistä. Joo. Siinä, nyt kun se näyttää olevansa. Niin. Ei. Ja se pomahti. Ei. Joo, se pomahti. Tuo oli Ilmapallo Commando 1 ja moikka moi!